tiri tiri teija lauloi kaiken kesän. Munimunat kirjavaiset, niistä pojat kuori siivet saa. Seuraavaksi menossa tänne Kaunialan sairaalaan tapaamaan seuraavaa arvonnan voittaja-asiakasta. Ja tarkoituksena olisi ainakin pitää seuraajia mukavia rupatella ja katsotaan, mitä me sitten vielä keksitään. Voit sä vähän kuvailla, että mitä me ollaan puuhailtu tänne? Kaikkea kivaa. Niin, ainakin. Lauluja opeteltiin. Vanhoja lauluja uudelleen. Kyllä, tässä laulettiin kuule porukalla. Laulettiin niitä porukalla oikein. Joo, ja sitten höpöteltiin vaikka mitä tässä ehdittiin jutellakin. Kyllä, ollaan ehditty vaikka mitä. Ja on niin kiva seuralainen ollut. Että kiva kuulla. Tosi mukava, kun mulla kai tau olla ketään. Mulla on niin yksinäistä välillä. Niin. Mutta oikein mukava. Mitäs mieltä olitte nyt tästä meidän palvelusta, että oliko, miellyttikö se teitä? Oikein, olen tosi iloinen, että koska mä en itse enää pysty tekemään sitä. Niin. Ei voi kiipeillä ja niin nämä kädetkään aina toimi hyvin. Niin, ja ikkunanpesu on kuitenkin semmoinen vähän vaativampi toisaalta on, työ. On, ja sitten kuitenkin niin kuin on tottunut siihen, että kun nyt annakin joka kevään pestää. Kyllä, niin, että se on kivaa saada. Pestyksi. Kivaa saada. Ja tuntuuko, että tuli puhdasta jälkeen? Tuli puhdasta, joo. Mulla on parvekkeella sitten on vielä pesemättä, mutta nämä saan itsekin pestyä. Joo, kivaa. Voisitteko suositella sitten jollekin tarvitsevalle meidän palveluita? Joo. Kyllä. Hyvin mielellä. Ja tosiaan kaikenlaista apua muutakin joo meiltä löytyy, että jos vaan sitten joo tarvetta milloin on. Niin on, kun tuossahan oli, että on lehdenlukuja ja kaikkea, mutta mä en vielä näin lukea. Näin on, että tarpeen mukaan. Ja liikkuakin. Niin. Aina sen tarvittaessa sitten. Kyllä. Kiitos, että saatiin tulla käymään kiitos, teille. Kiitos ja tämän käymistä. Joo, ei mitään. Ilo on molemmin puolinen meillekin. Nyt on hyvä mieli taas. Hyvä. Siitä viikonlopuun viettoa sitten vaan. Joo, täytyy mennä nyt se niin hellatilaamaan. Niin, huomenna. Kyllä. No niin, kiitos. Äskeinen asiakas tuossa kertoi, että hän on käyttänyt näitä Arctic Warriors puolukkajauhetta aiemminkin ja saanut sitä ostanut. Ihan tota Hakaniemen torilta oli ostanut sitä ja oli siitä tykännyt, niin ihan hauskaa, että hän pääsi nyt kokeilemaan näitä pienempiä pussukoita. Tällaisia pieniä maistiaispussukoita ollaan saatu Arctic Warriorsilta ja annettu asiakkaille nyt näille, jotka voittivat tämän arvonnan. Tässä on Mahti, Väinönputki, Yrttishotti, joka lisää vastustuskykyä. Sitten on Sinni, ruusunjuuri, yrttisotti, joka lisää suorituskykyä. Ja sitten, mitäs täältä vielä löytyy? Sininen, ei tämän värinen. Hunaja, yrttisotti, puhti, joka on välipalaksi ja liikuntaan. Ja kun näen sun tiedämäni romuttaa, hieman siis silmiä, mietin mitä näin, jos kiinni.